Hyvää huomenta. Meeri ja numeroiden kieli. Joo, tänään tiedätte kuinka kiva päivä. 9. syyskuuta 2025. Ja kaikki on siellä ysit, niin kuin ymmärrät. Ei minkälaista magiaa ja ei minkälaista pelottamista tai jotain mun tavoitteja. Vaan enemmän on semmoinen positiivinen sielu. Ja jäin ajattelemaan sitä itsekin pieneksi hetkeksi, että mä katson oma mummeli, että se tulisi hitaasti, mutta varmasti. Joo, jäin miettimään sitä, että jos lasket yhteen myös tämä 9. päivä ja 9. kuukausi ja vuosi 2025 itsekin on 9. Sitten tulee se 27, se on taas 9. Eli mitä pitäisi tai voisi tehdä? Mä oon laittanut postaukset sinne suljettuun Facebook-ryhmään, numeroiden kieli, jos ei ole siellä. Kannattaa tulla. Mä laitan sinne semmoisia kivoja testejä, missä sä saat aina enemmän ja enemmän itsestä tietoja. Etsit vaan Facebookista tätä numeroiden kieliä. Sä voit vastata kysymyksille, mutta jos ei vasta, ei mitään hätää. Kaikki ihan hyvin. Ja pääset muutenkin sinne, että minä henkilökohtaisesti itse käyn klikkaamassa sinne. Hyväksyn sun pääsyn. Joo, siellä tänäänkin laitan aika makean testin. Mutta siis se ei ole mikään testi, se on semmoinen, että enemmän lasket oman elämänpolun numeroa ja saat vähän vastauksia. Aina tulee vähän viisautta enemmän. Ainakin mulle. Sitäkin minäkin opin joka päivä. En mä ole täydellinen tässä numerologiassa vielä. Ei. Ja opin koko ajan. Ja niin kuin kuulet, mun ääni on vielä tukkonen, mutta mun mielestä tää mun flunssa nyt myös osuu tosi hyvällä ajalle. Ja rakas Maarit, mun asiakas suullinen, terkkuja sulle. Tiedän, että sä katot aina. Joo, siis hän sanoi, että se flunssa on kuin puhdistus. Ja mä oon ihan samaa mieltä. Sen takia mun sielu ja mun mieli on tosi positiivinen. Mun kroppa puhdistuu nyt näköjään. No, annetaan sille puhdistua. Eilen oli jo tosi hyvä päivä ja tänään vielä parempi päivä. Ja niin se on. Mutta kuulemma jonkunlainen flunssa on liikkeellä. Mä oon yleisesti tosi hyvällä immuniteetillä varustettu. Mutta kai nytten tää osuu tähän syyskuun, sit kun on puhdistuskuukausi ylipäätänsä. Eli mitä tarkoittaa se 9? Se tarkoittaa sitä, että jos sulla on jotain lopettamatta juttuja, nyt olisi tosi ajankohtaista sitä lopettaa, erityisesti tänään. No, mitä mä ajattelin itsekin tänään tehdä? Katsotaan. Eilen mä sain aika hyvin suullisia asiakkaita tehty. Kiitos teille luottamuksesta, kallit, rakkaat naiset. Mulla on myös miesasiakkaita, mistä mä oon tosi iloinen. Ja jos sinä nyt oot miettinyt, että haluatko analyysi sitten kirjoittaa mulle sinne numeroidenkieli@gmail.com ja sitten tulee automaattinen viesti sulle. Ja siellä on kaikki mun palvelut. Joo, suullisella on sitten jono 2 kuukautta noin. Kirjalliset onnistuu nopeammin ja kirjalliset me tehdään sitten viroksi, suomeksi ja englanniksi ja myös venäjän kieli onnistuu. Mutta joo, mitä pitäisi tehdä? Jos sulla on semmoisia vaatteita pitkä aika jäänyt roikkumaan, että mitä haluaisi antaa pois. Mä jostakin luin, se on ihan suomenkielinen joku artikkeli, mistä mä luin, että jos meet vaatteostoksille, ostat 2 teepaitaa, sitten 2 vanhaa teepaitaa pitää heittää pois. Kuinka hyvin se harmonisoituu sinun kanssa? Oi, tää on vaikea. Mä en kokeillut sitä, aika hyvin onnistun. Ja sit mä mietin, että okei, jos mä teepaitoja heitän pois, mä heitän vaikka leginssit. Mä oon semmonen vähän leginssihullu. Että niitä mä osaan kyllä hamstrata koko ajan. Sitten kun mä annan yleisesti omalle siskolle, kun hän tykkää mun vaatteista. Hän on vuosi musta nuorempi. Mutta hänellä on myös onneksi lapsia. Et mulla ei ole enää pieniä lapsia, mutta siis silti moni tykkää mun vaatteista. Ja onko sulle muuten kaapissa semmoisia vaatteita? Sellaiset unelmavaatteet. Tiedätkö, että jos mä joskus laihtun. Ei. Minäkin odotan koko ajan, jos mä joskus laihtun. Mutta en mä siis pääse laihtumaan, jos mä ei tee sen eteen mitään. Eikö vaan? No, mutta siis silti. Mulla on yksi semmonen pikku kasa siellä. Välillä mietin, pitäisikö luopunut? Ei vielä. Ihan uudet vaatteet. No, siis mun mielestä kaikista paras on tää, että sit kun tulee muutto,
Nyt on pakko niitä vähän vähentää. Ja muut on semmoinen aika hyvä puhdistus. Saattaa olla niin, että joku nyt meinaakin muuttaa. Tai ehkä tänään onkin muuttopäivää. Sekin voi olla. Sitten se, että muuten laita siis kommentteihin sitä, että millä tavalla sinä siivot sitä omaa vaatehuonetta esimerkiksi. Aika hyvä olisi jaata niitä kokemuksia keskenään, kuka mitä ja millä tavalla tekee. Mutta joo, tänään sitten se, että jos olet pitkälle venyttänyt jonkunlaista keskustelua oman puolison kanssa, että se on vetänyt kuitenkin alaspäin, sitten tää olisi tosi hyvä päivä tehdä sitä. Tiedän, ei ole kiva. Olen itse käynyt kuule 3 kertaa eroja läpi, en halus enää. Ja itse mä oon sitä mieltä, että on viraksi semmoinen sanonta, että 2 ilman 3 ei jää. Eli nyt mä oon 3 saanut. Kiitos tästä universumin luoja, kuka se sitten niitä järjestää ne mulle. Että nyt riitti, kiitti. Mutta joo, että jos sulla on semmoinen meneillä ja koko ajan mietit, että kivisakset paperi, että milloin pitäisi nyt kertoa puolisolle, että minä enää sillä tavalla ei jaksa, että nyt pitää tehdä suhteessa joku muutos, sitten tää olisi hyvä aika. Ylipäätänsä kaikki semmoiset, että jos sulla on joku asiakas jäänyt pitkäksi ajaksi roikkumaan, että kenet sä jo palvellut niin kuin sä oot halunnut, no laita sille viesti. Oo rehellinen ja sano, että kuule voi, että nyt kuule venytään tämä niin pitkälle, että mutta mä palaan sitten. Ja sanot sen päivämäärän, milloin sä palat siihen. Ja sit sä pidät sitä sanaa. Aika helposti nämä jutut veny. Ja kyllä minäkin tiedän, mulla on itselle tapahtunut nyt täällä semmoisia juttuja, että mä ajattelin, että mä otan joku asiakkaan silloin. Ja terveysongelmia tai elämää tulee väliin, että se on ihan normaalia, että me ollaan ihmisiä kaikki. En usko, että joku tulee sitten tekemään jotain sulle pahaa. Joo, yksi asiakas joskus sanoi myös, mä olin myöhässä hänen kanssaan, sitten hän sanoi, että no ei ne numerot mihinkään häviä, että et sä tee niille numeroille mitään tässä välissä. No tietysti en mä tee. Nämä on mulla siellä vihkossa. Joo, mutta laita sinä kommentti, mitä sinä olet tänään tekemässä. Ja erityisesti te, ketkä olette syntynyt 9. päivä, tai siis syyskuussa. Ja onneksi olkoon, jos sulla on tänään syntymäpäivää. Juhuu. Siis teillä on nyt tää suositus, mitä mä sanoisin. Tää elämänpolun numero on ehkä 9. Mä vetän tästä yhden lenkin. Vähän tehdään semmoista. Siis teillä oli semmoinen suositus, että te saatatte olla tänään vähän semmoisia 2 vaihtoehtoa. Eli tosi ystävällisiä, liiankin ystävällisiä. Teille tulee ehkä siellä naapurirouvat tai naapuriherrat juttelemaan. Jos oletkin mies sitten, sulla on ehkä tää tapa, että tykkäät olla siellä autohallissa ja vähän sormet öljyssä. Ja siellä sulla tulee ne toverit kertomaan omia tarinoita. Kato, muija on tehnyt sitä tai oi että sitä naapuri Jussi kuule. Ihan hermot kirellä. Että joo, jos ei jaksa sitä koko ajan kuunnella, kun kaikki tulee voivottelemaan sulle, sit sano vaan ystävällisesti, että hei, tiedätkö, että kiitos kun luotat minuun, mutta no ei jaksaa kuunnella koko ajan sitä yhteen sama voivottelua. Eli, mun meni ohi. Ei mitään, nappataan kiinni. Se on se minun sen vanhan koiran juttu, että se ei hoksaa välttämättä, missä minä olen. Hän ei kuule, hän ei näe. Ja välillä se näkee. Pitää ostaa ehkä hänellä kuule silmälasit. Anteeksi nyt keskitty, mutta hänellä on kova vauhti päällä. Hän kävelee koko ajan nyt. Mä näytän teille. Katsoko, tää on semmonen panikkissa oleva koira. Hän on hävittänyt minut. Ja se koko ajan vaan vetää nyt lujaa. Nyt pitää saada se kiinni. Lissu! No ei kuule. Nyt pitää saada kiinni se. Aha, nyt kato, pentu lähtee ja koputtaa vähän sinne. Kaikki hyvin. Kato, jaa, no tere. Ciao linnu, kuinka nästi. Oho, no niin, saatiin mummeli kiinni. Joo, eli jos olet syntynyt myös 9. päivä tai siis syyskuussa ja ylipäätänsä tässä kuukaudessa on se, että sinulle saattaa eniten olla haasteita sen takia, että sulle heli tullaan koko ajan juttelemaan, voivottelemaan. Sitten kuule vaan kerrot, että sä enää jaksa sitä tai jos sä tykkäät tästä hirveästi, sitten voivottelkaa keskenään.
Toinen on vaan se, että sä saatat tulla aika vihaseksi jostain syystä, 1, 2 vaan. Että tässä tapauksessa mä sanoisin näin, että hengittää pari kertaa sisään ja ulos ja älä puhu kenenkään kanssa, vaan keskitty ihan itsekseen, että sä saatat ehkä ärsyntyä nopeammin. Sitten kun on sitä energia 9 aika paljon nyt ilmassa. Mutta sellaiset pienet vinkit vaan sinulla. Toiset ihan normaalisti. Toisille kaikki on nyt tää juttu. Mitä mä sanankin. Se on semmoinen lopettamisen, jonkunlaisten juttujen lopettaminen. Joku projekti, mikä on venynyt pitkälle, että koita lopettaa tämäkin. Ja mitä mä suosittelen, käy kuuntelemassa sitä, mitä tuo vuosi 2025 erityisesti sinulle. Se on mun mielestä aika alkuvideoissa, mitä mä oon tehnyt. Pitää kyllä jo scrollata vähän sinne alaspäin, mutta ei haittaa. Mä voin kyllä laittaa ne kommenttiksi ja kiinnittää sen kommentin. On helppo löytää. Minua ainakin se auttaa tosi hyvin se tieto. Että jos globaalisesti on lopettamisen vuosi, eli numero 9, mutta siis minulla on ihan numero 1. Minulla on alkuvuosi. Tai siis mulla on semmoinen uuteen projekti. Ja niin kuin sä näet sitten, mä tulin kuitenkin teillekin kertomaan numerologiasta, mitä mä jo tiesin, mitä mä jo opiskelin, mutta ei ollut niin paljon rohkeutta ennen. Jes, eli ihan jotain uutta. Apua kuinka kaunis on metsä. Joo, mun on pakko näyttää. Katsotaan, näettekö te sitä kauneutta? No näette. Eikö oo kiva? Ihan mielettömän kaunis. Joo, siis ja tää syyskuun ennustekin on tullut ulos. Minkä takia mä niitä jaan? Sen takia, että tulisi vähän enemmän ymmärrystä tästä, että miksi sä teet niitä juttuja niin kuin sä teet. Sen takia, että uskot sä siihen tai ei usko, mutta se toimii. Eli mä sanoisin näin, että onko tämä valitettava totuus tai on se kiva totuus ja parempi näin, että sä tiedät mikä tää on. Ja numerologia ei ole mikään magia. Se on peruselämä. 8 on 8, 7, 7. Se on tosi simppeli. Kyllä. Ja mitä enemmän oot mun kanavalla ja suosittelen myös tulla sinne Facebookin suljettu ryhmään. Että siellä on aika semmoisia kivoja. Yritän keksiä välillä semmoisia hauskojakin testejä, että mä oon aina semmonen, no niin kuin sä tiedät, että mä oon semmonen tosikko. Ei oo mun kuppi teetä. Sitten kun on riitatilanteitakin, ja ne on mun elämässä tosi vähän. Sitten silloinkin mä yritän keksiä jotain kivoja juttuja. No, että on semmoisia, tosi vähän on kyllä semmoisia onneksi. On ehkä minustakin tullut kuule aikuinen nainen lopuksi. Mä harrastan kyllä tosi paljon sitä, että jos mä ärsyntyn jostakin, sit mä henkitän monta kertaa. Mä istun ennen. Siis oon ihan itseksen kanssa ja ajattelen ja sitten yritän, että mutta mitä jos se menikin näin? Ajattelen sitä lopputulosta. Mitä voisi olla semmoista pahinta, mitä voisi tapahtua ja mitä voisi olla semmoista tosi kivaa. Ja sitten mä mietin, mä valin sen kivan vaihtoehton. Ja sitten tulee mitä tulee, mutta pahinta ei tule. Joo, mulla pitää sanoa, että mulla on itsellekin yksi semmoinen juttu, mitä mulla pitäisi lopettaa. Ja vitsit kuinka mä en halua sitä tehdä. Haluan ja ei halua. Aivot ja sit minun sielu ymmärtää, että mä ei voi sitä enää jatkaa. Mutta se liittyy mun yhden työn, kun mulla on 3 juttua, mitä mä teen. Eli numerologia ja plus vielä 2 juttua, mutta yksi on nyt ollut kuule jo saanut täysi-ikäiseksi jo tää projekti, että pitäisi päästä vapaaksi maailmalla. Joo, no katsotaan. Pikkuhiljaa hyvä tulee. Tätä vuotta on vielä. Katsotaan mitä tää tuo. Että itse mä päätin, että se loppu tulee ehkä nyt tässä vuoden lopussa. Katsotaan. Elämä näyttää. Joo, on ehkä sullekin semmoisia juttuja, mitä eli työ liittyvää tai jotain. Mä nyt ei viittaa aina suhteisiin, älä nyt ajattele sitä. Että suhteita myös aina onnistu korjata, jos sitä halu on molemmalla puolella. Olen itsekin sitä nähnyt ja olen itsekin tässä onnistunut, mutta sitten mä sanoisin näin, että lämmitetty keitto ei ole enää niin hyvä. No viroksi sanotaan näin. Se menee pieleen, mutta kuitenkin mä sanoisin, kyllä lämmitetty keitto on hyvä, mutta suhteen kannalta ei ehkä välttämättä aina. Mutta joo, että onko sullekin semmoisia projekteja, mitä sulla pitäisi lopettaa ja sä ymmärrät, että täällä Meerikin kertoo koko ajan, että pitää lopettaa. Mutta pakosta ei tarvitse tehdä mitään. Joo, kaikista pahin mitä saa olla vaan tää semmoisissa jutuissa, kun on tää numero 9. Energia, jos sinä sitä ei lopettaa vapaaehtoisesti, sitten se lopetetaan.
No esimerkiksi se, että jos sulla on joku yritys, missä sulla on työntekijät ja työntekijä vain ilmoittaa, että hei, mun tuleekin muutto. Nyt mä muutan Espanjaan. Mutta jos se työ liittyy siihen, että sillä pitää olla fyysisesti koko ajan paikan päällä ja ei pysty tekemään etätyöksi. No, sit se tarkoittaa sitä, että pillit pussissa ja siinä siisti. Ei mitään, lopetetaan. Joo, se keksi jotain muuta keinoja. Mä nyt kuule ihmettelin, mitä mä nyt sanon itse suusta ulos. Ehkä se on se mun skenaariumi, mitä sitten odottaa mua. No, sitten se on sitä. Ainakin mä tiedän, mitä mun pitää tehdä. Joo, nyt tää puhe vähän venyy, mutta hei, kiitos kun oot olemassa mun kanavalla ja mun kanssa on kaikki ihan hyvin. Tää flunssa liikkuu nyt sopivasti, mun puoliso sai sen. Hänkin selviää, poika kävi eilen kylässä. Hän on saanut sen näköjään mun puolisolta sen takia, kun ne kävit sunnuntaita syömässä kahdestaan, kun mä olin ihan rikki. Ja sitten nyt pojalla on kuume. Liikkuuko teille semmoinen juttu? Mulle ehkä ei ollut kuumetta, mutta mä en tiedä välttämättä, kun mä vetin koko ajan sitä purananassua ja panatolia, mitä kaikkea kuule sai vedetty. Ihan hyvin toimis. Kaikki kunnossa ja ulkona kuule koko ajan kuin kesäfiilis. Ihan mahtavaa. Elämä niin mahtavaa. Ei muuta kuin jaa sitä videota. Ja itse asiassa, mitä mä sanoisin, voisi jaata sitä 2025, mitä se tuo henkilökohtaisesti. Ja muuten, tiedätkö mitä? Yksi vinkki vielä. Kato, minä olen syntynyt 16. päivää ja maaliskuuta. Eli minun henkilökohtainen vuosi alkaa silloin. Jos vuosi 2025 alkaa 1. tammikuuta, siis sinun henkilökohtainen vuosi alkaa silloin, kun sulla on se syntymäpäivä ja kuukausi. Joo, jos sä oot syntynytkin esimerkiksi sanotaan näin, että no 10. Marraskuuta. Eli se tarkoittaa sitä, että vuosi on jo melkein loppupuolella, mutta sinun silloin vasta vaihtui tämä vuosi. Jos ennen oli vuosi numero 5, sitten sulla vaihtuikin se 6. Se on vähän semmoista, että mietit, että mikä tää nyt on, mutta ei, yritä keskittyä. Sitten sä ainakin ymmärrät, että minkä takia sä liikut ja teet niitä juttuja niin kuin sä teet. Minkä takia tulee semmoiset ihmiset sun elämään, kun ne tulee. Minkä takia osat ihmiset lähtee sun elämästä sen takia, että niillä on pakko lähteä. Mun henkilökohtainen vuosi oli viime vuonna 9. Mutta globaalisesti se 2024 oli numero 8. Se oli raha- ja karmavuosi. Mulla oli tosi tiukka paikka. Eli mun yhdellä yrityksellä meni ihan huonosti, mutta mä selvisin aika hyvin. Sen takia kun tuli tällä lamaa ja kaikki muuta ja se koski myös minua aika paljon. Mulla on semmonen siivousyritys myös. Joo, tästä mä vähän puhunkin koko ajan. Ajattelin kyllä, että mä en kertoo sitä ulos, mutta mä oon ollut aika, siis työnantajana aika pitkä täällä Suomessa. Ja oon kyllä onnellinen tämän puolesta, että kokemus on aika hyvä ollut, että parhaillaan on ollut 20 ihmistä, että sit mä ymmärsin, että ei. Liika. Ei pääsenyt nukkumaan kunnolla enää. Sen takia, että siellä oli kaikenlaista. Pelastin niitä ukrainalaisia aika paljon. Ja toisaalta on se kiva, mutta toisaalta työnantajana ei ole kiva. Sen takia, että no, annetaan olla. Joo. Ja siis se henkilökohtainen vuosi oli mun 9. Se tarkoittaa sitä, että mulle hävisi tosi paljon ihmisiä ympäriltä. Ja lopetin yhden projektin. Mulla oli silloin vielä yksi juttu. Yksi semmonen pieni pusines. Kun mä oon syntynyt 16. päivä, eli se on 7, ja 7 on mahdollisuus tehdä eri juttuja, mutta pitää olla miehistö. Ja mulla on aina jokaisessa jutussa omat miehistöt olemassa, apulaiset. Mutta vastuussa olen minä. Eikö vaan? Joo. Eli, mutta se oli semmoinen, tiedätkö, se oli kyllä soppa. Se oli räjähtyssoppa viime vuonna. Tai ehkä, joo, viime vuoden alussa oli se, se oli semmoista, että ei halus kenelläkään sitä semmoista. Mutta valitettavasti, tai onneksi mä käytän kaikki sen läpi, mutta me saatan valita itse, minkälaisen puolen me otetaan. Otetaan tämä plussapuoli tai miinuspuoli. Minä olin silloin valitettavasti enemmän miinuspuolella. Mutta numerologia auttoi mua tosi paljon, tai numerologia tässä. Mutta tosi iso työ piti tehdä itseksen kanssa. Ja sitten sekin, kun mä kerron teille aina niistä analyyseistä, se ei tarkoita sitä, että minä teen sen työn. Sinulla pitää tehdä tämä työ. Minä annan sulle niin sanotusti työvälineet. Ja ne on tosi simppeleitä, tosi simppeleitä. Sinäkin, kuka sä oot saanut esimerkiksi minulta jonkunlaista palvelua, onko tämä siis suullinen tai kirjallinen versio ollut, laita tänne kommenttiin, että ootko saanut apua tästä.
sekin on aika hyvä tieto toisille. Ei tarvitse kertoa nyt kaikki yksityiskohtia, mutta sitten vaan pelkästään se, että joo. Et tiesin itsekin, että pitää sitä tehdä, mutta Ja kato, numerologian kautta tuli ulos tää. Ja mä ei tarvi muuta kuin vaan sun syntymäpäivä, kuukausi ja vuosi. Mä ei tee sille mitään muuta kuin vaan lasken sinun sen pentagrammin tähden, tai mikä tämä onkaan. Ja sieltä tulee niin paljon juttuja ulos. Niin kuin yksi asiakas sanoi, että hän halusi vanhemmilta saatuneet karmavelat. Ja että mitä sä tarvit? Mä sanoin, että mä tarvin vain sinun päivää, kuukausi ja syntymävuosi. Ottaa päivä, kuukausi ja vuosi, joo. Ja se sanoi, mutta sä kysyy nyt äitistä ja isästä mitään. Mä sanoin, että joo, että emme tarvi niitä. Että se on semmoinen rehellinen peli, että se tulee sinun syntymä niitä tietojen kautta ulos. Ja sinun asiakkaan tehtävä on sitten se, että jos sä haluat, sit sä saat sanoa mulle tai kertoa, että osuiko. Yleisesti on osunut. Mä oon vielä tähän asti ikinä kuullut semmoista palautetta, että et osu. Enemmän on se, että apua, mistä sä tietät. No minä henkilökohtaisesti ei tiedä, mutta numerot kertoo minulle. Ja minulla on semmoiset matemaattiset apuvälineet, millä tavalla sit minä lasken niitä. Se on kaikki opittava muuten. Tää ei ole mikään semmoinen rakettitieto, mutta se tarvii pikkusen semmoista lisäintuutio, lisäymmärrystä sen takia, että jos sinä olet miettinyt, että haluaisi numerologiksi saada tai astrologiksi. Mä luulen, että aika pitkästi on tää juttu, että sulla pitää olla tää ensiksi tää halu. Ensiksi oppii tuntemaan itseä, kuka sinä olet. Ja toiseksi tää juttu, että sulla pitää olla halu myös auttaa toisia. No ei pakko. Toisaalta sanotaan näin, että jos ei halua sitä palveluna tehdä, sitten ei ole pakko. Mutta siis itseksen kanssa on tosi iso työ. Ja se, mitä mä oon kokenut sitten asiakkaiden kautta, tulee jonkinlaiset numerot minut triggeroimaan ja kertomaan minulle minusta. Ihan mielettön. Siis yhden naisen kanssa, niin hän on ihan eri päivä syntynyt, mutta siis puolikkaas syntymäkortista oli täsmälleen samat numerot kuin mulla. Ja sitten kun mä tein sitä analysointia, mä mietin apua, mä tunnen sitä ihmistä. Ja sitten mä otin oman syntymäkortin sinne viekkuun ja katson, että apua, mitä se voi olla mahdollista. Mutta mä tiesin, että mulla on jotain jäänyt huomaamatta ihan omasta syntymäkortista. Joo, se tuli rivien välistä. Hei, mutta ei muuta kuin kiitos kun oot kanavalla. Lentokone tulee. Annetaanko sille mennä? Haluan sanoa loppusanon. Joo, eli kiitos kun oot kanavalla ja sitten jaa sitä kavereiden kanssa. Ja mä oon tosi kiitollinen teillekin, jotka olette tilannut myös sitä kanavaa. Että mä kyllä hirveästi haluaisin, että mitä tulee sinne 1000 jo, että sit mä pääsisin teidän kanssa live-tapaamisiin, mikä siis tallentuu tänne. Että se olisi ihan mahtavaa. Mutta pikkuhiljaa hyvä tulee, niin kuin mä sanoin. Mun kampaaja aina sanoi sitä, kun mulla oli tosi lyhyt tukka tässä. Vahinkoitin sitä siis blontaamalla. Joo, nyt mä oon ihan semmonen luonnon kaunis niin sanottusti. Ihan oma harmaa tukka tulee ja kun sä näet, että mulla on vaaleita, siis se on kaikki harmaa. Ja hyvä. Ja sit mulla oli aika lyhyt. Ja sit hän sanoi, pikkuhiljaa hyvä tulee. Nyt on kuule vuosi mennyt ja kuule täällä on ihan hyvin sitä kasvanut. Jees, mutta ei mitään. Kiitos. Täällä on kuule kaikenlaista. Mä en tiedä mitä mä laitan otsikkoksi, mutta kai mä keksin jotain. Joo. Moikkelis, moi.